Moi! Muistat ehkä, mä olin viime viikolla Sveitsissä. Muutaman päivänä kävin Alfred Vogelin kotitalolla, klinikalla, puutarhassa ja myös Bioforsen tehtailla. Oli tosi kiinnostava reissu ja suosittelen kyllä lämpimästi paikkaa jokaiselle. Varsinkin sitten, kun siellä kaikki kukat on kukassa ja yrtit tuoksuu ja niin edelleen. Mähän olin siellä nyt aika varhaisessa vaiheessa niin kuin keväällä, kun kaikki on vasta tuloillansa. Ja syyhän on tässä. Mä en voi matkustaa enää siinä vaiheessa, kun sinne kannattaisi mennä. Mutta nytpäs annakin vinkin teille, varsinkin etenkin bloggaaja-kollegoille. Tehkääpä 30 sekunnin videoklippi suosikki Vogel-tuotteestanne, niin te voitte päästä reissuun mukaan, ettekä ainoastaan te, vaan myös yksi lukijanne. Vogel haastaa suomalaiset bloggaajat tekemään 30 sekunnin klipin, jossa kerrot, miksi tykkäät jostakin tietystä Vogel-tuotteesta, mikä tuote on kyseessä. Ja luovuudesta saa ehdottomasti lisäpisteitä, eli kansi olla luova ja keksii jotain ihan crazyä. Ja tuomaristo valitsee sitten finaaliviisikon. Minä olen yksi tuomariston jäsenistä ja sitten näistä 5 äänestetään ja eniten ääniä saanut pääsee reissuun. Reissu tapahtuu tuossa elo-syyskuussa, jolloin siellä on kaikki ihan parhaimmillaan.